Riekunen, minkä mä olen, toi kieltä vihreä, niin se on ihan ensimmäinen, minkä mä olen joskus maalannut silkille. Nämä on mun lemppareita, nämä ihanat punaiset täällä ja sitten täällä vastavärinä tämmönen pieni vihreä raita. Ja täällä on niin rytmikästä ja kolmiulotteista. Tykkään. Käy ihan nuorillekin mun mielestä. Tuolla on noita, mitä voisin käyttää itsekin. Ihan näyttää Leenalta, värikkäältä persoonalta. Mä tykkään hirveästi, musta nämä on kivoja. On. Varsinkin nämä pyyheet just, kun ne on uutta. Leenan asu kuvastaa hyvin näitä kravatimalleja ja tätä uutta ideaa. Oikein hieno näyttely ja oikein hyvin taitavasti tehtyjä tuotteita kyllä.